Nyt jatketaan taas sitten akkuauton akkubuffeessa ja tänään meillä on tarjolla MEB-alustan akkukotelon avausta Mercedesen, EQB:n, Hyundain akkua, niin mennään heti katsoa mitä sieltä löytyy ja mitä me voidaan tällä kertaa oppia näistä akuista. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä. Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Ja kukas tämä seuraava potilas on sitten? Tämä on Mersun, olikohan se nyt EQB:n, saatan muistaa väärin, mutta siis joka tapauksessa semmoisen niin kuin maasturimallin sähkömersun akusto. Ja sarjassamme vanhat taksit. Eli tämäkin oli paljon ajettu takuun ohitteen ja siellä oli siis alkanut tulee jo niin paljon sitä kennoille sitä toimintaeroa, että Mersuhan sanoo niin kuin sille autolle seis, kun se alkaa kasvaa liikaa se kennojen ero. Ja jonkin verran ne yrittää Mersulla liikkeessä niin että ne vähän niin kuin balansoi sitä, ne tekee semmoista tiettyä niin semmoista säätösykliä, mutta että se saattaa jonkin aikaa toimia, mutta kyllähän sen käytännössä tietää, että kun se joudut ekan kerran viemään sen Mersulle säätösykliin, niin kyllä se niin kuin siitä vaan kasvaa kasvamistaan sitten se, että kyllä se vika on jo syntynyt sinne jonnekin kennoon, niin täällä on niin kuin, tässä koko akustossa on, niin oliko se nyt sitten yksi vikaantunut kennoryhmä tässä akustossa. Ja täällä on, onko tässä 4 moduulia vai miten? Tässä on niin kuin 5. 5. Eli tuo yksi moduuli on niinku pistetty, miten joo, ei tässä on tässä on periaatteessa leivottu yksi todella iso moduuli tavallaan 2 moduulista. Eli tässä on vähän niin kuin tuplamoduuli, mutta kuitenkin tavallaan siis yksi moduuli. Mutta se on tuplakokoinen verrattuna näihin 3, joita on tuossa pitkittäin autoa ja yksi poikittain tuossa päällä. Eli tämä on niin kuin siellä takapenkin alla tämä osa. Eli siis tässä on 4 ja tuossa on 3. Niin tai 2 varsinaista moduulia, kun moduulihan on periaatteessa se, että mihinkä osaan tämä pystyy pienimmillään tästä purkamaan, niin tämä on silloin se yksi moduuli ja täällähän on täällä päässä plussa ja siellä päässä on miinus, niin tämä on ihan kyllä sarjassa, kun moduulejahan ei saa siis koskaan laittaa rinnan, koska jos laittaa kiinteästi moduuleja rinnan, että siellä on niin kuin patteri sellainen vierekkäin, niin jos sieltä yksi kuolisi, niin tämä vierellä oleva sarja niin väkisin lataisi ylijännitteeseen sen, josta kuoli yksi. Niin sen takia, jos puhutaan tällainen niin kuin tuplamoduulista, niin ne on aina silloin niin kuin sarjaan kytketty vaan enemmän niitä. Mutta tämähän on siis, kun siis vaan katsoo tätä Mersun akkua, niin siis tämä on ihan käsittämättömän hienosti tehty. Siis niin kuin, ihan vaan kaikki tämä osat, että siis kaikki pinnat on ihan, että juuri just tämäkin kohta, että sulla on niin kuin puristus. Niin, tai siis on, se voi olla muuten just sitä, mutta siis tämä on niinku, se on muuten varmaan hitsattu. Mä olisin mietitty, että miksi on niinku ensin puristusmuotoiltu alumiinilevy ja sitten vielä koneistettua pintaa, mutta se on muuten varmaan. Sä oot muuten varmaan oikeassa. Siellä on liitetty varmaan se päädyn levy. Mutta pelkästään tämä tiivistys. Joo, ja tämä moduulin päädyn levykin taitaa olla niin kuin valettua alumiinia, joka on maalattu ja lakattu. Kyllä. Siinä missä niin kuin Tesla, joka tekee akkuunsa niin hyvin, mutta niin edukkaasti kuin voi, niin se on käytetty tuommoista komposiittimassaa ja mustaa muovia ja vähän oranssia muovia, niin täällä on niin kuin valettua koneistettua alumiiniosaa ja kaikki on siis niin kuin, tämä on siis todella hienosti tehty. Kyllä. Ja kaikki johtojen reititykset. Mutta saako tähän nyt sitten, jos on vielä takuaikana, niin pystyykö ne Mersulla tai Veholla vaihtaa moduuleja näihin? Mä en ole varma, mitä ne tekee Mersulla. Että olisiko ne tarjonnut niin koko akkua sitten vai? Niin. Koska nythän tämä näyttää kuitenkin sille, että tästä voisi moduuleja hyvinkin niin vaihtaa, kun tiivisteet on vielä noin helposti siis avattavia. Kyllä. Joo, tämä on niinku niitä akkuja, jotka oikeasti voi vain niinku yhtäkkiä avata. Joo. Kyllä. Siinä missä just Teslan akut ei ole semmoisia, että voi yhtäkkiä avata, että se on monta tuntia ennen kuin se on siististi avattu. Et se on vähän just niinku yllättävää, että sit just Mercedes on se, joka sanoo, että ei voi korjata akkuja, että painetaan niin, kyllä se on. Vaikka nämä on näin hyvin tehty tähän huolettaviksi. Kyllä. Kyllähän se on vaikuttanut, että tällä merkillä on aika arvokas se kustannus, jos se akku porsii. Ja jos se jossain taksikäytössäkin porsii sitten sen kilometrien jälkeen, niin se on aika raju paukku, kun taisi tulla juuri yhteydenotto, että oli mennyt ilmeisesti taksimersusta akku
niin 62 000 euroa, 0% goodwillia siihen. Niin se on aika hienoa, jos sulla on vielä autosta maksamatta 62 000 myös. Mutta mikä tässä nyt sitten, vaihdettiinko tähän koko akku vai korjataan? Tähän vaihdettiin koko akku. Joo. Että vaikka tässä on vain se yksi kennoryhmä rikki, niin kyllähän kennot on aina niin laadukkaasti tehtyjä, että jos sieltä nyt yksi ryhmä menee, niin on se erittäin todennäköistä, että ei mene kauaa, että menee joku muukin. Joo. Mutta on siis kyllä mahdollista, että tällä voisi joskus niin kuin korjata, tehdä niin kuin yhden toimivan sitten kahdesta akusta, jos toivotaan, että ei ole se sama ryhmä sitten mennyt rikki. Niin joo, tässä on vaan niinku 2 samanlaista, vai onko nämä samanlaisia nämä 2 moduulia? En ole edes ihan täysin varma, että käykö nämä suoraan päikseen. Että jokainen moduuli on vähän niin kuin oma. Mä haluaisin toivoa, että kyllähän me tuosta nähdään, mutta että osanumerot on samat, eli kyllä nämä on, joo, ne on vaihdettu. Ainakin samat ja näissäkin on sama tuo osanumeron pääte. Eli noin 3 olisi niin, sitten joo. Eli nämä on niinku samoja ja nämä on samoja. Eli voisi kyllä vaihtaa moduuleja, mutta kun niinku niinku akkuja korjaavana miettii, että mikä nyt olisi oikeasti kiva, niin kyllä lopulta toi Teslan ikään kuin vanha malli, että siellä on monta identtistä, niin on se tosi kiva niin kuin kuluttajankin kannalta. Että, koska jos sulla on niin kuin akku, jossa on vain muutama ja ne on vielä erilaisia, niin se on hyvin, hyvin hankalaa löytää juuri se, mikä puuttuu. Joo. Siinä missä, että sulla on joku ihan taas ääripäänä on joku vaikka Kia ja Hyundai, jossa on, saattaa olla 32 identtistä, jos ei ole mitään älyä edes, että ne voi niin kuin, jos on vaan niin kuin suunnilleen samanlainen, niin se voisi periaatteessa vaihtaa sinne. Joo. Mutta niissäkin on omat puolensa, mitä voidaan tuossa kohta kertoa. Mutta täällähän on muuten, kun Teslan akkujen kanssa ollaan täällä meilläkin puhuttu aika paljon siitä, että sinne tulee niitä kosteutta ja niitä kannattaa huolattaa, niitä akkuja, niin täällä on kuule Mersun akussa silikapussi. Aika isokin vielä. Ja toisella puolella on samanlainen. Okei, eli täällä on otettu huomioon. Kyllä, ja ihan jo niissä se ensimmäinen B-Mersu, missä oli Teslan tekniikkaa ja Teslan iso moottori edessä etuvetona, niin siinähän on semmoinen silikapötkylä ollut jo silloin Mersulla. Joo. Ja se oli huolto-ohjelmassa, että se pitää vaihtaa. Että jos sitä ei vaihtanut, niin akkutakuu meni. Joo. Hei, kerrotaan nyt vielä katsojille, että mikä on silikageeli. Silikageeli on monille tuttu esimerkiksi kissan hiekasta. Eli sehän on siis niin kuin, se on raetta, joka imee ilmasta kosteutta, kun on tarpeeksi kosteita. Eli kun on suhteellinen kosteus semmoinen vähän enemmän kuin tavallinen huoneilma, niin sitten se alkaa imemään itseensä sitä kosteutta sieltä ilmasta, kunnes se on imennyt niin paljon, että se on niin kuin kylläinen ja sitten se ei enää ime. Sen takia sen ensimmäisessäkin Mersuissa oli vaihtoväli sille pienelle patruunalle, mutta mä voisin kuvitella, että täällä on jo näin iso tämä ja en tiedä, onko Mersulla tälle kuinka pitkä vaihtoväli, mutta tämä nyt varmaan menee jo aika pitkälle, koska valtaosassahan autoja ei ole mitään niin kuin imeytystä. Tiedätkö, onko näissä kosteusantureita näissä Mercedesen akuissa? En ole kuullut vielä, että olisi missään kosteusantureita. Okei. Voi olla periaatteessa, mutta nehän tavallaan ainakin toivoo, että akut olisi tehty niin, ettei sitä tarvitse ja sehän maksaa, niin sitten se voi jättää pois, kun se suunniteltu, että se toimii. Joo, tämä oli vaikuttava. Tämä on kyllä todella hieno. Että se, mikä sen niin kuin tavallaan saksalaisen hintalapun tuo, niin kyllä se täällä lopulta pintaa syvemmällä on, että vaikka monesti puhutaan, että ei ne saksalaiset ole enää semmoista hienoa työtä, niin kyllä tämä nyt vaan on hienointa työtä, mitä me ollaan nähty täällä. Joo. Ihaillaan hetki tätä hienoa akkua täällä. Onko näissä johdoissa tai miksi näitä nyt sanottiin, näitä Se on niinku, siis mä luin siitä jopa suomalaisen terminkin, mutta se oli niin hassu, että mä muistan sitä, mutta siis busbar on niinku se englanninkielinen termi. Virtakiskoa. Joo, virtakisko on varmaan muuten paras sana sille suomeksi, kyllä. Ja mikäs tämän potilaan nimi sitten on? No, täällä meillä on ID4 akusto, oli myös vähän niin kuin uudempaa akustoa ja jälleen sarjassamme vanhat taksit. Joo. Eli jos ei kuulija ole vielä äkännyt, niin vanha taksi ei ole kovin hyvä sähköautohankinta, jossa käytettyjä etsii. Niin, tämä oli ollut taksina ja olikohan niin, että tämä oli sitten taksikäytön jälkeen tullut kuluttajalle, se oli ollut siinä hetken, niin tästä akusta näkee jo, että tämä on käynyt jo aiemmin Volkkarilla ikään kuin akkukorjauksessa. Eli taisi olla niin, että jos niissä on nämä vihreät testitarrat, niin ne on vielä silloin ollut Volkkarin mielestä ok.
Mutta näissä, missä ei ole, niin näissä ei näy tarroja, niin ne on lyönyt uudet moduulit sitten. Okei. Tai ainakin toimivaksi todetut moduulit. Joo. Ja jonka voi ehkä saada kameralle, niin kun on tämmöinen moduuli, jossa on tämä tarra, niin se näkee, että sen seinämaa ei ole ihan pullistunut. Eli ne pussikennot on siellä alkanut niin kuin paisumaan siitä kulumisesta. Pussit on nyt niin kuin just näin. Joo, siellä menee niin kuin pitkittäin pusseja siellä ihan rintarinnan pusseja, jossa on sitten se kemia. Ja siinä missä tämä, joka on tuoreempi moduuli, joka on vaihdettu siinä sitten joskus, mitä muutama sitten vielä, kun oli takuuta, niin tästä näkee, että reuna on vielä lähestulkoon täysin suora sillä moduulilla. Eli tästäkin akustosta niin periaatteessa sitten, mitäs tästä nyt sitten jäi kolme moduulia sitten, jotka on vaihdettu tuossa niin kuin vähän lähempinä aikoina, niin ne on vielä hyötykäyttöisiä sitten tuleviin. Joo. Mutta todella huonossa kunnossa niin kuin siis kautta alta koko akku, että tämäkin oli akku, joka oli käytännössä vain pikalarrettu ja aika useinhan taksit vielä halusin pitää aika täynnäkin, että siellä olisi Max Ranke sitten käytössä, kun tarvii. Niin kyllä se aika nopeasti lopulta tulee näköjään takseilla vastaan, että ei pysty sanomaan, että paljon se nyt on se kilometriä, missä hajoaa, koska se on hirveästi eroja autoissakin, mutta 300 ja tuossa Tesla-taksissakin on saatettu vaihtaa jo kerran, niin kun se tulee meille se akku Teslan piikkiin. Okay. Ja tämäkin olikohan tämä nyt sitten joku 200-300 ajattu, ja sekin oli jo kerran käynyt Volkkarilla, jolloin oli laitettu muutama vaihtoa ja todettu, että suurin osa vielä ihan ok. Että kyllä se näköjään tuommoisessa, että jos vain pikalataa ja vielä aika paljon täyteenkin, niin kyllä se 200-300 alkaa olemaan täyssähkölläkin aika kovaa kyytiä, ainakin osalle. Kyllähän hirveästihan Suomessa on nyt jo joku muutama tuhat kuitenkin täyssähkötaksia, että ei meillä tuossa 2000 autoa jonossa, että kyllä niistä valtaosa kuitenkin siis toimii, että ne kaikki hajoaa, mutta kyllä ne, jotka hajoaa uudemmista autoista, niin kyllä ne sitten on aika usein tuommoisessa käytössä ollut. Joo. Tätä mä vähän ihmettelin jo aikaisemminkin, että kun täälläkin on hitsauksia, niin näitä ei ole niinku putsattu mitenkään, että on ihan nokea tuon hitsauksen. On ihan totta, että sitä ei ole niinku, aika monesti jos teollisuudessahan, jos tehdään niinku alumiini- tai rosterihitsausta, niin nämä hapetetaan sen takia, että ne ei ruostuisi ja muuta, mutta eihän täällä nyt kotelon sisällä siis ole ruostuttavia olosuhteita, että teknisesti se on ihan ok, mutta on se vähän niin kuin hassua katsottavaa. Ei se hiili tavallaan ole kauhean hyvä asia tuolla sisällä. Väittäisin, että Mersunakusta ei varmasti löydetä tuota hitsausröiskeitä ja mustaa jälkeen. Mutta näähän on siis, jos mietitään rakennetta vaan, niin näähän on niin kuin hyvin tavallaan samaa sarjaa, vaikka ne on eri muotoisia. Että on tämä aika tyypillinen moneltakin merkiltä, niin kuin tuossa on toi Hyundai Kiankin akuston runko, niin on tämä, että on vahvaa alumiinipalkkia sivuilla ja sitten on tämmöistä jonkin sortin tursutettua alumiiniprofiilia vielä niin kuin täällä keskellä. Että näähän on niin kuin ihan todella lujia nämä akustot. Että taisi just joku noista kolariturvallisuudesta tietävä sanoa, että sähköauto käytännössä on aina tosi paljon kestävämpi sivuterveyksessä, mutta se ei auta yhtään ihmisiä, koska se G-voima on silti yhtä kova. Niin. Että auto ei mene yhtä paljon ruttuun, mutta kyllä kaikille käy silti yhtä huonosti siellä sisällä. Niin. Mutta että nämä akut selviää kyllä niin kuin todella hurjista törmäyksistä. Mutta näähän on niin kuin täysin tiiviitä nämä moduulit tässä meppiakussa. Että kyllä, siis siinä on sahata auki. On, ja se mikä on just, että näissä ei varmaan, no ei voi tietenkään tietää, mutta haluaisin uskoa, että näissä ei tule varmaan koskaan tulemaan kosteusongelmia näissä akuissa, koska täällähän ei myöskään ole niin kuin vapaata ilmatilaa, ja koska täällä on tosi vähän ilmaa täällä akun sisällä, niin kun se lämpenee, niin akkuhan aina vähän hengittää semmoisen Gore-Tex-kalvon läpi. Joo. Niin kun sitä on tosi vähän sitä ilmaa, niin sitä vaihtuvaakin ilmaa on tosi vähän. Ja kun sitä ilmaa vaihtuu vain vähän, niin sinne päätyy myös vähän kosteutta. Ja sitten kun tämä on vielä tämmöinen näin sinetöity paketti, niin eihän täällä ole niinku edes mikään, mikä menisi miksikään sitä kosteudesta. Joo. Niin tämä on siinä mielessä tosi kiva kosteuden suhteen, niin kuin kiva tapa pakata toi moduuli. Joo. Kaikissa on hyvät ja huonot puolet. Niin on, että olikohan justiin akkutohtori jossain, taisi olla Electric Weekendissä, kun jutteli siitä, että niin kuin näiden parhaimpienkin osaajien kesken on mietitty sitä, että onko olemassa joku paras tapa, niin no ei ole, koska kaikissa on niin kuin hyvät puolensa periaatteessa, että aina on se, tulee joku hyöty tai haitta. Mutta lopulta se on periaatteessa ihan kivakin, koska se tarkoittaa myös sitä, että mikään näistä erilaisista ei ole myöskään oikeastaan huono. Että kyllä. Sen suhteen ei tarvitse niin kuin autovalintaa tehdä tai muuta. Että ainut ehkä tavallaan se, että jos toi oli se hyvä puoli, niin näiden huono puoli taas on se, että kun sulla on se, niin kuin se pussimuodossa se varsinainen akun kenno siellä,
niin siitähän on ihan pikkiriikkinen osa vaan siitä koko kennosta, sitä läystäkkeestä, joka osuu tähän niin kuin tämän alumiinialapintaan, joka on sitten se jäähdytetty. Eli se hyvin pieneltä pinta-alalta yritetään lämmittää semmoista isoa kennoa, niin nämähän niin kuin ikään kuin vaikka pikalatausta varten niin lämpenee tosi paljon huonommin kuin vaikka Teslat. Että Teslathan lämpenee niin kuin todella paljon nopeammin sinne kauttaaltansa. Mutta sitten taas toisaalta meppiautoissa ei olekaan mitään kovin huipputehoja, että ne on se 340 heppaa on se maksimi. Kyllä. Joo, tästä kun on itse tullut tuolta sähköautoharrastelukonversioiden maailmassa, tulee aika usein vertailtua sitä, että no jos mä otan tämän akun niin paljon, kun mä voin ottaa irti Teslan moottorista, niin tästä ei siis ole kukaan kehdannut sanoa, että viittisi ottaa hirveästi yli 200 kilowattia. Sekin on jo vähän niin kuin uhka, siis 10 sekunnin ajan. Että sen jälkeen se on ainakin uhka. Joo. Siinä missä tietää, että Model 3 perfin long range akusta sitä otetaan monta 100 kilowattia. Niin kyllähän se onkin, mutta tässä on ihan vaan se, tässä siis se koko akkukemiakin on vähän eri, eli se on niin kuin painotettu keveyttä ja isoa kapasiteettia sen sijaan, missä Tesloissa on myös toki sitä, mutta enemmän sitä, että saadaan myös tehoa irti. Joo. Oliko täällä ne Gore-Tex-venttiilit? Näkyykö ne täältä? Näissä, tässä ja tuossa Mersussakin, niin näissä on siis yleensä aika usein siellä, missä on niin kuin, minkä tulee johdot kiinni. Joo. Niin mäpäs katon, löytäisinkö mä. Joo, tämä ei ole jostain tästä akusta, mutta siis vastaava osa, niin aika usein näissä akustoissa, mikä on tämmöinen alumiinirunkotyyppinen toteutus, niin, tai tämmöinen alumiiniprofiilirunko-toteutus, niin siinä on tämmöinen yksi liitinpaneeli tai useampi, missä on niin kuin varsinaiset virtaliittimet, ja sitten on tämmöinen avonainen reikä, joka on siis nyt avoin. Niin tossa on semmoinen iso Gore-Tex-venttiili. Joo. Eli monissa saattaa olla vain niin yksi tai pari semmoista tosi isoa, joka on niin hyvin sama järjestelmä on niin melkein kaikissa saksalaisissa siis. Eli siellä saattaa olla yksi tai kaksi semmoista tosi isoa. Mutta siinä uudemmassa meppiakussa, niin sinne oli lisätty tänne pohjaa sen paloturvallisuuden kannalta, että se purkautus se palo tuonne alaspäin. Joo, siinä on tosi hyvä idea, kun se on aina pinnalla se, että sähköautot palaa kamalasti, mutta tuossa kohta nähdään, että ei ne niin aina palakkaa, vaikka ne on tulessa. Mutta sehän on tässä niin kuin akustossa huono puoli on se, että se on tosiaan täällä se ainut reikä, mikä ekana sulaa auki. Joo. Ja sieltä alkaa pääsee, niin jos sulla tämä moduli täällä palaa, niin sen lieskat ja savut niin menee tästä kaikkien muiden ohi ja sytyttää ne kaikki muutkin. Aivan. Sitten ne on kaikki muutkin hyvin nopeasti tulessa. Siinä missä toi klassinen S, niin siinä on jokainen omassa lokerossaan. Että niillä ei ole hengitysyhteyttä toisiinsa tavallaan ennen kuin on mennyt pallo tosi pitkälle. Joo. Ja niissä just se menee se kaasu alas, että siinä on varmasti juttuunsa, että kolmonen ja Y esimerkiksi päästää palokaasunsa parista venttiilistä taaksepäin niin takarenkaita kohti. Joo. No voisi tästä ehkä sen vielä sanoa, että kun on tavallaan tuon Mersunkin kohdalla mietitty sitä niin korjattavuutta, niin kyllähän tämä Mebbe-alusta on siis tosi kiva siinä mielessä, että niillä on niin periaatteessa 2 moduulia, että on joko niin 8 kennosarjasta tai 12, mutta niissä on siis toki pieniä eroja sitten vuosia ja niissä on käytetty vähän eri kemiaa ja muuta, mutta näitä tulee saamaan todella hyviä saa nyt jo, että jos oikeasti tarvitsisi vain yhden moduulin, niin tämmöisen oikeasti saa. Ja tämän kannen avaa 20 minuutissa, kun akku on irti autosta. Joo. Niin se, että joku tuommoinen työläs Teslan akun korjaus, kun se on meillä siinä 6 tonnin luokkaa, niin kun näitä tulee enemmän sellaisia varsinaisia korjauksia eikä tämmöisiä vain paljon ajettuja takseja, jotka on oikeasti kokonaan sitten kuluneet loppuun, niin nämä tulee olemaan kuluttajillekin paljon kivempiä korjata tai korjauttaa. No mitä tähän nyt sitten yhden moduulin vaihtaminen voisi maksaa? En viitti nyt ehkä tässä keksiä meille hinnastoa sille, mutta siis merkittävästi vähemmän kuitenkin. Että siinä missä tuommoisen Teslan akun kanssa voi mennä helposti viikko, kun se tarkasti tehdään kaikki, niin teoriassa, jos olisi oikein hyvin harjoitellut näitä, niin voisiko varmaan päivässä tehdä semmoisen, että akku alas ja moduuli vaihtoa. Mutta silloinkin toki pitää olla testauslaitteet tosi hyvät, että pystyy monta syklaamaan kerralla ja tekee muitakin testejä niillä. Joo. Mutta on todella semmoinen niin kuin, siinä mielessä kyllä kiva akusto, että kun näitä on todella paljon, että jos niin kuin, tavallaan semmoinen toinen vinkki, että kun miettii, että no minkäs käytetyn sähköauto minä hommaan, niin hommaa semmoinen, jossa on tosi paljon samanlaisia akkuja muissa autoissa. Niin. Että tämä niin kuin Mebbikin tulee olemaan semmoinen, että näitä on ihan tolkuttomasti myynnissä näitä purkuakkuja näihin Mebbi-alustaisiin. Ja sitten ne on käyttänyt vielä niin monessa autossa niitä niin kuin samoja akkuja, niin kyllä tulee olla niin todella
todella helppo auto ylläpitää siinä, missä on joku tosi paljon vähemmän tai niin kuin myyty auto, joka vielä on vaihdellut vähän akkujaan. Niin sitten on tosi hankala myöhemmässä vaiheessa löytää juuri sopiva akku sitten tarpeeseen. Tai sitten vielä, että saman akkupaketin sisällä on Joo, erilaisia moduuleita. Kyllä, se hankaloittaa ihan hirveästi tulevien vuosien sitten, kun kohta se vaan niin kuin se kasvaa ihan rytinälliseen paljon, kun tulee tarvitsemaan näitä akkujen korjauspalveluita, niin tämmöinen tulee olemaan aika paljon kivempi sitten käyttää akkukorjauksessa, kuin sitten joku semmoinen, jonka ainut vaihtoehto on etsiä joku yksi maailman ainut sopiva purkkuakusta sitten jostain ja vaihtaa se. Oliko tämä nyt joku Hyundai sitten vai? Joo, siis tämähän on siis taustatietona niin Kia EV6 ja Hyundai Ioniq 5. Joo. Niin nehän käyttää samaa akkua käytössä. Niin tämä on just sellaisen akkukotelo. Ja tämä on siis ihan tuliteräkotelo ostettu valmistajalta. Okei. Ja miksi tämä on meillä? Niin tämä on siis tämmöinen niin kuin akkulommo-tapaus. Okei. Eli se auto ei ole tullut meille vielä tänne, niin oli mennyt siis perinteiselle tuonne peltipajalle, missä nyt korjataan lommosia autoja, niin mennyt vakuutuksen piikkiin korjaukseen ja totesivat, että se ei ole ehkä ihan heidän juttu ruvella siirtelemään näitä moduuleja ja muuta, että löytyisiköhän joku, joka sen voisi tehdä. Niin tämä nyt siis käytännössä odottaa sitä, että kun sitten se auto tulee meille, niin tähän vaihdetaan kaikki, mitä siinä sen auton akussa on. Joo. Mutta siis tämäkin auto, niin siinä oli siis todella pieni jälki pohjassa. Että siellä on semmoinen, tämän pohjassa, sitä en nyt päästä katsomaan, kun se on tässä tasaisella pöydällä, mutta siellä on siis semmoinen komposiittimuovi siellä koko sen pohjan alta. Niin yhdessä sen etukulmasta oli semmoinen, siis vähän niin kuin se olisi rapsuttanut palan pois. Eli ei vaikuta yhtään mihinkään, että se on sinne tyhjään tilaan tehnyt pienen reijän sinne etukulmaan osunut, niin se on koko akkukotelo sitten vaihtoon niin kuin tämän valmistajan mukaisesti, että vaikka se on periaatteessa oma osansa, niin se on niin liimattu, että valmistajan virallisten ohjeiden mukaan sitä ei saa vaihtaa pelkkää pohjaa. Ja koska tämä on takuunalainen auto, niin se on tehtävä niin kuin valmistaja sen pyytää. Joo. Että jos tämä olisi niin kuin takuuton auto tulevaisuudessa, niin me varmaan oikeasti vaihdettaisiin vain se pohjalevy sitten tähän autoon. Mutta miten tässä on jäähdytys? Meneekö tämän pohjan kautta? Joo, tämä on tässä niin kuin tuossa Mebbi-akuissakin, Volkkari- ja Audin-akuissa, niin tässä on siis niin kuin pohjajäähdytys. Eli tämän pohjan alla on niin kuin vesikiertoiset kanavat. Ja se, mikä nyt tavallaan onkin vähän semmoinen ikävä yllätys tämmöisen korjaamisen suhteen, että tuossa aiemmin mainostin, että nämä on tosi kivoja nämä vaikka Hyundai ja Kia, kun on 32 samanlaista moduulia. Mutta sitten jos niitä pitäisikin vaihtaa vähän enemmän, niin jos sä tilaat Hyundailta ja Kialta sitä, kun täällä on siis semmoinen lämmönsiirtotahna, mitä käytetään vaikka jos tietokoneeseen vaihtaa sen jäähdytin siivillä sinne prosessorin päälle, niin laitetaan semmoinen tahna, joka siirtää varmasti sen lämmön, niin kaikissa sähköautoissa on jollain tavalla niin kuin käytetty sitä lämmönsiirtotahnaa. Tesloissa tuolla kiinteästi moduulin sisällä ja sitten näissä, missä on irtomoduulit jäähdytetyn tai lämmitetyn kotelon päällä, niin tänne laitetaan, aina kun sä laitat tuohon moduuliin, niin ennen sitä sinne levitetään semmoinen liima. Niin tämän koko akuston liimaamisen menee muutama 1000 euroa siihen liimaan. Että vaikka periaatteessa vaihdettaisiin vain yksi kotelo, joka on siis oletettavasti myös maksanut aika paljon, menee toki vakuutuksen piikkeen törmäys, mutta niin aika ikävä silti jatkossa, että eikö niin kuin löytyisi mitään semmoista vähän edukkaampaa lämmönsiirtotahnaa sitä tai jotakin muuta ratkaisua. Että on niitä sellaisia mattoja ainakin. Joo. En ole katsonut, mikä on toi vaikka Mebin kyseisen saman aineen hinta, mutta ihan varmasti tulee jatkossa olemaan sellainen aihe, kun näitä tulee enemmän meille, että kyllähän tähän täytyy löytää joku sellainen kustannustehokkaampi ratkaisu, kun se ihan virallinen, että joku toimiva, mutta ei juuri sama. Joo. Mistä se jäähdytysneste tulee sisään ja ulos? Täällä on akun tässä toisessa päädyssä, niin täältä menee letkut sisään ja ainakin Volkkarissa, että siellä menee tavallaan vähän niin kuin kotona olisi vesikiertoinen lämmitysjärjestelmä, niin siellä menee sellaiset pääkanavat, josta sitten moduulikohtaisesti ollaan jaettu sillä, että kaikki saisi ainakin lähestulkoon saman lämpöistä vettä ja saman verran. Tuossa on noissa kahdessa kohdassa on vähän erilaiset nuo rivotukset. Niin joo, tästä on tästä ihan kyseisestä akustosta, niin se mikä on myös Kialla ja Hyundailla niin kuin tämän sukupolven akuissa kiva,
on, että kun on eri kokoisia akkuja, niin ne on tehty täysin samoilla moduuleilla, mutta niitä on vain eri määrä. Että niissä autoissa on tosi iso niin kuin jänniteskaala, että sulla voi olla samannäköinen auto, jossa on se 400 volttia, tai sulla voi olla samannäköinen auto, missä on niin kuin lähelle 800 volttia, tai niin kuin oikeastaan tasan 800. Niin tämä on nyt se 72, jotain kilowattituntinen akusto. Niin tässä on 30 moduulia, joka tarkoittaa sitä, että täällä on 2 tyhjää paikkaa. Okei. Et sitten ne vähän uudemmat, mitkä on, niin kuin, onko se nyt 74 vai 75 kilowattituntia, niin niissä on myös tässä moduuli, jolloin tämä tila näyttää samalta kuin tämä. Okei. Joo, eli siis yhteen tällaiseen koloon tulee useampi moduuli. Joo, onko niitä nyt sitten, mitähän se 32 jaettuna 8, onko se nyt sitten 4? Joo. Niin niitä on 4. Ne on semmosia tosi kiva, siis ne on semmosia vähän niin kuin paahtoleivän kokoisia ne moduulit. Okay. Ne on tosi kiva käsitellä ja sillä lailla, mutta nehän nostetaan semmoisella erikoistyölaitteella sitten niin kuin se koko nippu siitä aina kerralla pois, koska sehän on oikeasti niin kuin vähän liimautunut sinne. Joo. Niin se pitää ottaa sieltä hallitusti tasaisesti irti, ettei se väännätä koteloa tai sitten niitä moduuleja, kun ne on niin kuin alumiinirunkos, eikö siis muovirunkosia ne, Joo. näiden moduulit. Mutta samannäköistä hitsausta täälläkin on, että Nokia on. Joo, ei täältäkään ole kyllä hapetuksia tehty, mutta ei se alumiini tosiaan ole kyllä täällä hapettumassa täällä akuston sisällä, kun on kuitenkin, että vaikka puhutaan noista kosteusvaurioista, niin vaan se kosteus silti ihan todella pientä verrattuna siihen, mitä sitten vaikka jossakin ulkotilaissa joku hitsaus tarvitsisi. Joo. Onko tässä kuivainta tässä Kian akussa? Ei taida olla. Sehän on harvinaisempaa, että se on. Joo. Siinä missä siis, kun on Toyotan se RAV4, joka oli myös Teslan tekemä, jotta saivat Kalifornian tehtyä sähköautoa aikoinaan Kalifornian määräysten mukaisesti, niin siinä on siis aktiivisesti toimiva itsensä kuivaava silikakuivain. Okay. Eli siellä on semmoinen kuivain, joka lämmittää itsensä, kierrättää ulkoilmaa, jolloin se saa kuivattua ne silikageeliraepallerot, jotta ne taas pystyy ottamaan kosteutta vastaan. Sitten se lopettaa sen kuivauksen ja antaa taas niin kuin kotelosta imeytyä sinne, ja sitten se taas tekee sitä silloin tällä. Siis se kuivaa ulkoilmalla sen? Joo. Okay. Eli silikan pystyy, kun sä tarpeeksi nostat lämpöä, niin sä pystyt huoneilmalla kuivaamaan silikaa. Joo, eikä silika pystyy tosiaan uunissa niin se tavallaan uunittaa tavallaan itse itsensä se Toyotan RAV4. Sekin on itse asiassa Teslan suunnittelema osa, joka siinä Teslassa sen kuivauksen tekee. Okay. Että sehän on siis todella hieno järjestelmä, ja tiedän, että löytyy yksi semmoinen valmistaja, joka niin kuin myy sitten niin kuin autonvalmistajille tuotteita, niin niillä on semmoinen aktiivinen kuivausjärjestelmä olemassa, mutta se taitaa olla se hinta, se kynnyskysymys, että ei niin kuin haluta käyttää sitä siihen, ja varsinkin tämän tyyppisissä vaikka Mebin akussa ja näissä, niin eihän näissä ainakaan vielä ole osoittautunut mitään kosteusongelmia, että eihän nämä niin kuin sitä ehkä tarvikaan. Joo. Että enemmänkin ehkä se semmoisen itsensä kuivaava ja tämmöinen, niin semmoinen olisi tosi hieno tuollaisessa vanhassa S:ssä sitten vaikka. Siinä se olisi hieno. Niin vähän ironista, että Tesla on sen kehittänyt, mutta sitten ei itsekään ja tarvitse sitä. No ne on kustannustietoinen yritys, että siellä pidetään katteet kunnossa, että ihan liian hyvää voi tarjota. No niin, nyt uhkaa taas jakso venyä vähän liian pitkäksi. Mä tiedän, että moni teistä haluaisi nähdä jo sen Tampereella autohallipallossa mukana olleen Pösön akun sisuskalut. Se on sitten jollain seuraavalla videolla. Eli käy tykkäämässä, kommentoimassa videosta ja käy tilaamassa kanavaa, ettei vaan jää paitsi siitä tulipallossa mukana olleesta Pösön sähköauton akun avaamisesta. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!